Terve taas kaikille. Se on Nernaut, hei Spiderman taas täällä. Tänään me tehdään 20 tilaajan spesiaalivideo. Joo, tää on box opening, koska mä oon kerännyt boxeja 5 kappaletta. Ja mä lähdetään avaa. Eka tää tokaan polulta. Lähin rikas. Mä en tiedä, että ei voi mitään olla kyllä. Ei tästäkään mitään. Bas, mä haluan basilia. Ja viimeinen iso lipas. Ja mitä käy siinä? Ei. Tiedän. Ei tuu basilikapi. Nyt kaiken kruunaava. Megalipas. Tää on vaikka onnerana. Another day, another life save. Anna meille jotain hyvää. Tän kunniaksi olisi voinut antaa jotain. Mä vielä pelaamaan. Vaikkapa. Mitäs mä menisin pelaamaan? Vaikkapa. Hey, no rest for the wicked. No, voitko kokeilla? Mä en tarvitse painaa aloittelija. Ei itse asiassa. Ei mennä. Mennään tänne. Ei. I die, people stay alive. En tiedä, mitä mä sekoilen täällä. Another day, another life saved. Toi oli tyhmä pelaus. Lopetellaan tää video seuraavasta maailmasta. Tää video on tässä. Kiitos kaikille tilaajille.